Eli vanhasta testamentista lähdetään totutusti liikkeelle. Herran päivä, eskatologinen toivo vanhan testamentin profeettakirjoissa. Näitä vanhan testamentin profeettakirjoja, siis profeetteja on totta kai paljon enemmän kuin nämä profeettakirjat, mutta profeettakirjoja on 16, ja mä olen niistä valinnut 8 kappaletta, eli puolet. Ja nämä, missä järjestyksessä käy niitä läpi, niin ovat Habakukia lukuun ottamatta aikajärjestyksessä. Ja Habakuk oikeastaan pitäisi olla Jesajan jälkeen. Nyt yksi valintakriteeri sille, miksi valitsin nimenomaan nämä profeetat, on se, että kaikki profeetat puhuvat lopun ajoista, viimeisistä päivistä, mutta erityisesti näissä profeetoissa se korostuu jopa sillä tavalla, että tämä sana Herran päivä, joka erityisellä tavalla liittyy viimeisiin tapahtumiin, niin esiintyy profeetoilla näissä profeettakirjoissa 18 kertaa. Ja näissä mun valitsemissani profeettakirjoissa 13 kertaa. Ja yksistään Joelilla 5 kertaa. Eli tämä Herran päivä sana itsessään jo korostuu näillä 8 profeetalla. Ja ennen kuin mä lähden liikkeelle Joelista ja Habakukista, niin katsotaan, tämä on nyt tämä ensimmäinen sivu, eli sivu 3, ja siellä on nämä viimeisiin tapahtumiin liittyvät käsitteet. Niin ehkä niitä on 3 käsitettä, mä oon tähän valinnut, niin niitä on ehkä hyvä tässä alkuun vähän avata. Eli ensimmäinen käsite, joka liittyy näihin viimeisiin tapahtumiin, apokalyptiikka ja apokalyptinen. Ja nämä tulevat kreikan sanasta apokalypsis, apo pois ja kalypsis peite, eli verhon poistaminen. Ja nämä sanat viittaavat Raamatun ilmestyskirjallisuuteen. Ja erityisesti Johanneksen ilmestys, josta Olli luennoi, on tätä ilmestyskirjallisuutta, ja kreikaksi Johanneksen ilmestyskirja on apokalypsis. Ja sitten vanhan testamentin puolelta tähän kirjallisuuslajiin erityisesti kuuluvat Daniel ja Hesekiel. Ja kun puhutaan tästä apokalyptiikasta, niin voidaan sanoa tosiaan, että Jumala raottaa palvelijoilleensa, profeetoille, tulevaisuuden verhoa ja heidän kauttaan meille. Ja sitten toinen käsitepari on tämä eskatologia ja eskatologinen. Ja ne tulevat kreikan sanoista eskatos, viimeinen ja äärimmäinen, sekä sanasta logos, joka on tuttu sana, tieto, viisaus. Eli eskatologia merkitsee oppia viimeisistä tapahtumista. Ja viimeinen sana, joka vähän harvemmin esiintyy, on tämä paruusia, joka tulee kreikan sanasta paruusia, läsnäolo, tulo, saapuminen. Ja Uudessa testamentissa sitä käytetään viittaamaan nimenomaan Jeesuksen toiseen tulemiseen. Ja Jeesuksen odotus, eli voimakkaana hänen ensimmäisten seuraajiensa keskuudessa, ja siksi Jeesuksen paluuseen viitataan Uudessa testamentissa yli 300 kertaa. Eli tässä on ihan nämä tämmöiset avainkäsitteet, jotka liittyvät ja liitetään näihin viimeisiin tapahtumiin. Nyt kun varsinkin tämä sana apokalyptiikka ja apokalyptinen, niin ihan tämä populaari viihdeteollisuus ja media on nostanut tämän käsitteen esiin, sellainen elokuva olemassa kuin Apocalypse Now, ilmestyskirja nyt. Ja jotenkin tähän meidän mielessä helposti liittyy pelko. Ja nyt, jos mä ajattelin sitä, että tähän pelkoon liittyen, Raamatussa puhutaan satoja kertoja pelosta. Ja se varmaan johtuu siitä, että Jumala tietää meidän taipumuksen pelkoon. Ja nyt varsinkin Danielin kirja ja ilmestyskirja on semmoisia, jotka herättää helposti kauhun väristyksiä ja pelkoa. Ja sitten tämä kehotus, älä pelkää, esiintyy 10 kertoja
Raamatussa, älä pelkää. Ja nyt jos mä ajattelen, että apokalyptiikkaa, Danielin kirjaa ja Johanneksen ilmestystä, molemmille, kumpaakin Danielia ja Johannesta kuvataan sanoilla Jumalalle rakkaat tai erityisen rakkaat. Johannes oli Jeesuksen hyvin läheinen opetuslapsi, seuraaja, ja sanoin Danielille sanotaan, että sinä Jumalalle rakas. Ei näille, jotka oli todella lähellä Jeesuksen Jumalan sydäntä, heille raotettiin tätä tulevaisuutta ja myös näitä pelottavia näkymiä. Ja molemmat Jeesus kohtas. Tiigrisin rannalla Danielin ja sitten Patmoksella Johanneksen. Ja molemmille näille rakkaille läheisille Jeesus sanoi, älä pelkää, kun hän avaa näitä näkyjä. Minkä takia sitten näitä avataan, näitä tulevaisuuden tapahtumia, viimeisiin tapahtumiin liittyviä kuvia, kuvauksia? Tarkoitus ei ole tyydyttää meidän uteliaisuutta ja olla mikään tämmöinen Nostradamuksen tapainen tämmöinen kristallipallo, mistä katsotaan tulevia tapahtumia, niiden järjestystä, vaan tarkoitus on lohduttaa vaikeissa oloissa eläviä ihmisiä ja lohduttaa sillä tavalla, että Jumala on sittenkin kaikessa, niin kuin, hänellä on se kontrolli ja hän on kaikessa niin kuin, valvomassa, miten asiat tapahtuu. Ja kaikella kaoottisella ja kauhistuttavallakin on tarkoitus. Ja päämäärä tehdään selväksi. Niin kuin Billy Graham sanoi, joka nyt kuoli keväällä helmikuussa, sanoi, että olen lukenut Raamatun viimeisen lehden tai viimeisen sivun. Kaikki tulee päättymään hyvin. Ja se kannattaa pitää mielessä. Ja tosiaan tämä kertoo siitä Jeesuksen huolenpidosta. Eli Daniel eli aikana, jolloin oli Persiassa, oli hyvin vaarallinen tilanne tulossa Danielin jälkeen, mutta varsinkin sitten tämän hellenismin aikana 160-luvulla oli äärimmäinen vaino, jota vaino sitten Jeesus käyttää kuvaamaan antikristuksen esiintymistä edeltävää aikaa. Ja Jeesus etukäteen valmistaa omiaan. Minä olen sen edeltä teille sanonut, älkää olko peloissanne, pysykää lujina, pysykää rauhallisina. Kaikki tulee päättymään hyvin. Olen tämän teille edeltä puhunut. Ja nyt jos mä ajattelin vielä tätä Danielia ja Johannesta, ja samoin ihan tähän alkuun olen siteerannut Aamosta, joka eli 700-luvulla ennen Kristusta, tätä hänen sanansa, Herra ei tee mitään ilmoittamatta suunnitelmia palvelijoilleen profeetoille. Tämä sana suunnitelma on hebreassa sana sod, joka tarkoittaa salaisuutta. Tämä esiintyy sana salaisuus mielenkiintoisissa tilanteissa. Esimerkiksi Jeremia 23 on se, että jos nämä profeetat olisivat pysyneet minun neuvotteluissani, se on tämä sana sod, eli tavallaan lähellä Jumalan sydäntä, niin Jumala olisi paljastanut heille sanansa. Eli tämmöinen sod viittaa tämmöiseen intiimiin, hyvin läheiseen sielun kumppanuuteen, kanssakäymiseen Jumalan kanssa. Ja tätä harrasti nimenomaan Daniel ja Johannes. He olivat lähellä Jumalaa ja Jumala heille paljasti näitä asioita. Ja nyt mä haluaisin, ennen kuin menen eteenpäin, niin tosiaan korostaa sen, että se päähuomio ei ole siinä, mitä on tulossa, mitä on tapahtumassa, vaan se, kuka on tulossa. Se on niin kuin se pääasia kaikessa tässä ilmestyskirjallisuudessa näillä profeetoilla. Kuka on tulossa? Se on se pää. Ja nyt mä annan teille tämmöisen sanaleikin. Kun luetaan mediaa, niin tulee helposti nämä sanaparit toivoton aika. Mutta kun me ollaan Raamatun äärellä, niin kääntäkää se ajaton toivo. Toivoton aika, ajaton toivo. Ja nyt tämän viikon tarkoitus on se, että me katsotaan nyt oikeaan peiliin. Me ei katsota niin kuin mediaa pelkästään, vaan me katsotaan Raamattua ja sieltä meille avautuu ajaton toivo.
Ja siksi voidaan olla turvallisella mielellä, lohdutettuina, me tiedetään kuka on tulossa. Ja nyt voitte ottaa se, että jos teillä on muistiinpanot, niin tämän sivun 6 esiin. Ja tämä, mä olen otsikoinut sen näin, että profeettojen sanomasta välittyvä kuva viimeisistä tapahtumista. Nyt hebreaskirjeen kirjoittajan aloittaa kirjeensä 2 kreikankielisellä sanalla, jotka on suomennettu monesti ja monilla tavoilla. 2 kreikan sanaa, polymeros ja polytropos. Nyt oikeastaan tämä monesti tai monet kerrat, miten se on käännetty, se ei ole ihan tarkka käännös, se tarkoittaa monina palasina, monina fragmentteina, niin kuin ruotsin kielessä on tämä styckverk, niin kuin palasina, monina palasina Jumala on puhunut profeettojen kautta, mutta sitten Jeesuksessa tuli se kokonainen ilmoitus. Ja nyt jos mä ajattelen näitä viimeisten tapahtumien asioita, niin tämä pitää juuri paikkansa monina osina. Kaikilla profeetoilla, jotka olen valinnut tähän, eivät kaikki asiat korostu samalla tavalla, riippuen sen profeetan aikahistoriasta ja henkilöhistoriasta, niin painottuu eri asiat viimeisistä tapahtumista. Mutta koska mä käsittelen näitä profeettoja niin kuin järjestyksessä, että en asia kerrallaan vai profeetta kerrallaan, niin siksi mä olen koonnut tähän tämmöisen rungon, mikä on niin kuin se tapahtumaketju, mikä välittyy Vanhan testamentin profeetoilta. Mitä viimeisinä aikoina tapahtuu. Ja tässä on 5 kohtaa, jotka mä oon sieltä koonnut, ja tämä on nyt se runko. Ja kaikilla profeetoilla nämä asiat eivät korostu samalla tavalla. Ja ensimmäinen asia, jota profeetat, Vanhan testamentin profeetat korostavat, on se, että juutalaisia, niin ennen kuin menen tähän, niin sanon sen, että profetioiden maantieteellinen painopiste on Lähi-idässä. Ja erityisesti Jerusalemissa. Se vain on näin, vaikka se ei ole poliittisesti korrektia nyt tähän maailman aikaan todeta, mutta se poliittinen tai profetioiden maantieteellinen painopiste on Lähi-idässä. Ja kun Jeesus puhui pojille viimeisistä tapahtumista, niin hän aloittaa niin kuin globaaleista ilmiöistä, mutta hän sanoi, että tämä on alkua, mutta se ei ole loppu. Mutta sitten kun tulee se lopun alku, eli ihan ne viimeiset ajat, niin silloin ollaan niin kuin Jerusalemissa ja ollaan Israelissa. Ja tämä tulee voimakkaasti esiin tietenkin Vanhan testamentin profeetoilla. No ensimmäinen asia, joka näiltä profeetoilta välittyy, on se, että juutalaisia alkaa palata kaikkialta maailmasta Jumalan heille lupaamaan maahan pitkän ajan jälkeen. Ja maata, johon he palaavat, kuvataan autioituneeksi ja hedelmättömäksi. Maa alkaa kukoistaa ja ikivanhat rauniot rakennetaan uudelleen. Ja erityisesti Jesaja, Jeremia, Hesekiel ja Sakaria kuvaavat näitä tapahtumia. Ja Jeesus kehottaa lopunajoista kyseleitä seuraajiaan tarkkaamaan viikunapuuta, joka on merkki. Danielin kautta me saadaan 2 muuta merkkiä, jotka Jeesus antaa omilleen. Mutta tämä viikunapuu on yksi merkki. Eskatologinen ja messianinen psalmi 102 puhuu aivan samaa. Kun Herra jälleen rakentaa Sionin, hän ilmestyy kunniassaan. Ja Osmo Tiilillä totesi kirjassaan viimeiset tapahtumat näin. Juutalaisten historia on niitä alueita, joissa uskon ja näkemisen raja on ohuimmillaan. Ei, tämä on se ensimmäinen tapahtumasarjan ensimmäinen osa, mikä korostuu profeetoilla. Toinen asia järjestyksessä on se, että maahan juurruttuaan juutalaiset, Juuda ja Jerusalem joutuvat suureen ahdinkoon ja tuhon partaalle muiden kansien vihan ja aggression tähden. Jerusalem nousee polttopisteeseen. Puhuessaan lopunajoista, juuri niin kuin mä sanoin, niin puhuessaan lopunajoista Jeesus kuvaa ensin koko maailmaa kohtavia synnytystuskia ja sanoo, että tämä ei ole loppu. Tämä on niin kuin synnytystuskien alku, mutta ei loppu. Mutta sitten kun hän siirtyy käsittelemään suurta ahdistusta ja lopun alkua näyttämön Israelissa ja Jerusalemissa. Ja profeetoista erityisesti Joel, Jeremia, Hesekiel ja Daniel käsittelevät tätä tilannetta.
kolmas järjestyksessä, kolmas tapahtuma, mitä profeetat alleviivaa, on juutalainen kansa kääntyy suuressa hädässään Jumalan puoleen, kokee ihmeellisen pelastuksen varmalta näyttäneeltä tuholta ja kohtaa Messiaansa. Seurauksena on juutalaisen kansan Jom Kippur, suuri sovituspäivä ja hengellinen uudistuminen. Ja nyt tämä Jumalan puhelinnumero 5015, ei psalmi 50 ja 15, kun luetaan sen psalmin, tämän jakeen ympäristöä, niin siinä selvästi Jumala kohdistaa puheensa juutalaisille. Totta kai kaikki, mitä Raamatussa voidaan omistaa itselle, mutta ensisijaisesti tämä 5015 liittyy tähän tilanteeseen. Huuda minua avuksi hädän päivänä. Ja tämä hädän päivä Yom Tzara hebreaksi on se sanapari, joka esiintyy uudelleen ja uudelleen profeetoilla. Ahdistuksen päivä, hädän päivä, jota sitten Jeremia kuvaa Jaakobin ahdistus. Niin tosiaan, ja tässä on tämä Yom Tzara hädän päivänä. Minä pelastan sinut ja sinä kunnioitat minua. Ja profeetoista erityisesti Joel, Jesaja, Jeremia ja Sakaria kuvaavat tätä suurta käännekohtaa, jota Paavali kuvaa roomaiskirjeessä, että kun juutalaiset kääntyvät, se merkitsee elämää kuolleista. Ja se tulee olemaan valtava, tapahtuma valtava vedenjakaja hengellisesti myös. Sitten neljäs tapahtuma järjestyksessä on kansojen tuomio Jerusalemissa. Jumala puuttuu lopulta kansansa kokemaan kohtuuttomaan vainoon ja ottaa silmäteräänsä koskeneet kansat tilille. Tämä silmät, älä koske minun silmäterääni, josta varmaan Olli puhuu sitten vielä enemmän, Sakaria 2 ja 12. Erityisesti Joel, Jesaja, Hesekiel ja Sakaria kuvaavat tätä tapahtumaa. Kansojen tuomio Jerusalemissa. Sitten viimeinen kohta. Jeesus nousee kuninkaana isänsä Daavidin valtaistuimelle ja perustaa messiaanisen rauhan valtakunnan, johon viittasi myös Gabriel kohdatessaan Marian eli juutalaisen Mirjamin. Hänen valtansa ulottuu kaikkelle maailmaan ja tämä näky oli se äärimmäinen toivo, eskatologinen toivo, joka siivitti profeettien sanomaa ja antoi heille vahvan toivon keskellä suuria kärsimyksiä. Ja aivan erityisellä tavalla Jesajan kirjassa korostuu tämä. Ja kun ajatellaan näitä profeettia, jotka olen tähän valinnut, niin näistä profeetoista Jesaja ja Jeremia kokivat marttyyrikuoleman, ja Daniel ja Hesekiel kuolivat pakkosiitolaisina oman maansa ulkopuolella. Eli tässä on niin kuin tämä runko, johon sitten sijoittuu näiden profeettojen sanoma, ja eri profeetoilla korostuvat eri asiat. Ja nyt kun lähdetään Joelista liikkeelle, niin Joelilla korostuvat tämä kohdat 2, 3 ja 4. 2, 3 ja 4. Ei niinkään ensimmäinen ja viides kohta, eli ensimmäinen ja viimeinen, vaikka nekin ovat esillä, mutta korostus on 2, 3 ja 4. Ja nyt voitaisiin lähteä liikkeelle tästä Joelista, ja Joelin kuvan voidaan ottaa sinne, Joelin valokuvan. Tämä oikeastaan tämä on Michelangelon käsitys Joelista, jonka hän maalasi 1508-1512. Tämä löytyy Vatikaanista, Sixtinäiskappelista, kuva Joelista. Ja nyt voidaan katsoa sitten sitä, miten Joelilla sitten esiintyy nimenomaan nämä kohdat, mitkä mä otin esiin. Eli nyt tulee ihan Raamatun lukemista paljolti. Joel ja Habakuk molemmat ovat aika mystisiä profeettoja. Heistä tiedetään hyvin vähän. Habakukista voidaan päätellä, että hän esiintyi vähän ennen Jerusalemin tuhoa, eli joka oli 586 ennen Kristusta. Mutta Joel todennäköisesti on ensimmäisiä kirjaprofeettoja. Ja voi todennäköisesti esiintyä jo 800-luvulla ennen Kristusta. Ja sitä ei tietenkään varmuuden voi sanoa, mutta varmaan se on yksi syy, minkä takia hebrealaisraamatussa, niin kuin meidänkin raamatussa, Joel on täällä alkupäässä sitten Hosean jälkeen, kun puhutaan näistä pienemmistä profeetoista. No niin. On mielenkiintoista, jos ajatellaan, että se on 800-luvulla, niin silloinhan eli myös Elia.
Ja nyt tämä mistä tämä lähtee, tämä profetia liikkeelle, tai tämä profeetan sanoma liikkeelle, on hyvin samantyyppinen tilanne kuin Elian aikana. Eli oli suuri talouselämän lama, jonka lamautti valtava kuivuus, mistä myös Joel tässä puhuu, mutta Joel puhuu myös tästä heinäsekkavitsauksesta. Mielenkiintoista, että Elian ja Joelin nimi on sama. Kummankin nimi julistaa ihan samaa, vain toisin päin. Eli Elia, Jumala on Herra, ja Joel, Herra on Jumala. Eli ihan sama nimi, mutta vaan toisessa järjestyksessä. Nyt kaikki, jotka ovat olleet mun Israelin matkalla, tietävät, että tämmöinen tenttikysymys, joka on aina viimeisenä iltana sitten ennen kuin lähdetään Suomeen, niin on se, että mitkä ovat luvatun maan 7 lajia. Jos niitä ei tiedä, niin sitten uusinta matka. Ja nyt nämä kaikki, kun puhutaan tästä taloudellisesta katastrofista, minkä tämä heinäsirkka vitsaus saa aikaan, kaikki nämä 7 lajia on tässä mainittu. Luvussa 1. Viiniköynnös, viikunapuu, oliivi, vehnä, ohra, granaattiomina, taateli. Eli nämä on täällä kaikki mainittu, nämä 7. Eli nämä, jotka ovat niin kuin luvatun maan tämmöisen hedelmällisyyden symbolit, niin kaikki ovat niin kuin tavallaan kärsineet tästä valtavasta heinäsirkkavitsauksesta. Ja itse asiassa tämä ei ole mikään menneiden aikojen juttu, vaan nyt viimeiset heinäsirkkavitsaukset, mitkä on Israelissa ollut, oli vuonna 2005 ja erityisesti vuonna 2013, kun se sattui pääsiäisen Pesahin aikaan. Niin silloin jo maailman mediassa puhuttiin, että on raamatullinen vitsaus. No sitten puhutaan myös tästä kuivuudesta. Eli heinäsirkkavitsaus ja kuivuus, ja talouselämä ajautui valtavaan lamaan. Mutta sitten tämän ahdingon ja tämän talouselämän katastrofin jälkeen, tai siitä sen näky, Joelin näky laajenee ja siirtyy käsittelemään Herran päivää. Tämä heinäsirkkavitsaus on aikahistoriallinen tausta, mutta siitä sitten Jumala laajentaa sen Joelin näyn ihan näihin viimeisiin tapahtumiin. Ja ollaan luvussa 2. Ja nyt me ollaan siinä ahdistuksessa. Siinä, mitä oli tuossa rungossa, minkä mä äsken kävin läpi, niin se kohta 2. Itä ahdistus ja ahdinko, mihin kansa joutuu. Ja mä nyt luen täältä ihan muutamia ajatuksia. Puhaltakaa shofar-torveen Sionissa, soittakaa hälytys minun pyhällä vuorellani, vaviskoot kaikki maan asukkaat, sillä Herran päivä on tulossa, se on lähellä. Siis tämä Herran päivä esiintyy pelkästään Joolilla 5 kertaa. Eli hyvin voimakkaasti Jooliin liittyy tämä Herran päivä. No sitten puhutaan sitten, miten se on pimeyden ja synkeyden päivä. Niin se vertaista ei ole ollut ikiajosta asti, eikä tämän jälkeen enää tule. Ja niin edelleen. Ja 3. Sen edellä käy kuluttava tuli. Jäljessä leimuaa liekki. Maa on sen edessä kuin Edenin puutarha, mutta sen jäljiltä kuin autio aavikko. Ei ole ketään, joka siltä pelastuisi. Ihan niin kuin jos ajatellaan heinäsirkkavitsausta. Kuin Edenin puutarha, kun se valtava miljoonien miljardien parvi on laskeutunut. Kaikki vihreä on kuollut. Ja nyt tämä on siinä taustalla, kun sitten miten heinäsirkkojen läpi Joel näkee niin kuin sitten tuleviin viimeisiin tapahtumiin. Maa sen edessä on kuin Edenin puutarha, mutta sen jäljiltä kuin autio aavikko ei ole ketään, joka siltä pelastuisi. Hevosilta ne näyttävät, ne juoksevat kuin ratsut, rämisten kuin sotavaunut, ne hyppivät vuorten huipuilla, rätisten kuin tulen liekki, joka kuluttaa oljet. Ne ovat kuin taisteluun järjestäytynyt väkevä kansa, niiden edessä kansat vapisevat, kaikkien kasvot kalpenevat. Ne ryntäävät kuin sankarit, soturien lailla ne nousevat muurille, jokainen kulkee tietänsä suoraan, ei mutkittele poluillaan. Eivät ne sysi toinen toistaan, vaan jokainen kulkee omaa reittiään. Heittoaseitten välistä ne syöksyvät, eivätkä pysähdy. Ne ryntäävät kaupunkiin, juoksevat muurille, nousevat taloihin ikkunoiden kautta ja tulevat sisään kuin varkaat. Niiden edessä maa vapisee ja taivaat järkkyvät, aurinko ja kuu pimenevät, tähdet kadottavat valonsa. Nyt siis Jumala näyttää nyt Joelle jotakin, mitä hän näkee silmillään, mutta mille hänellä ei ole käsitteitä.
Ja nyt jos ajatellaan heinäsirkkuja, te tiedätte varmaan sanan hepokatti. Hevonen, hevosilta ne näyttävät, hevonen ja hepokatti. Italiassa on tämä cavallo, joka on hevonen, ja cavaletta, joka on tämä heinäsirkka. Ja nyt toi seuraava kuva todennäköisesti on juuri tämä. Jos te katsotte esimerkiksi tätä kuvaa, niin jos nyt Joel näkee esimerkiksi tämmöisen näyn, niin mitä hänelle tulee mieleen siitä, että on joku tämmöinen, joka rämisee niin kuin sotavaunut, mutta joka on ilmassa. Eihän Joelin aikaan ilmassa ollut kuin hyönteiset ja linnut. Niin hän kuvaa omilla käsitteillään sitä, mitä hän näkee. Esimerkiksi yksi juutalainen, joka on armeijassa, tietenkin kaikki ovat palvelleet, niin kuvaa, kun hän luki tämän, niin hän sanoi, että tässä on aivan selvä kuva tämmöistä ilmasodankäynnistä, ilmataistelusta. Nyt hetki sitten, eli huhtikuussa oli, mä nyt otan vaan tämmöisen pienen otteen tuolta Hesarista, mikä on tyypillistä mulle, että mulla on jotakin tämmöisiä leikkeitä, niin oli Sveitsissä oli tämmöinen kokous, missä keskusteltiin tai käsiteltiin erittäin vaarallista ja vakavaa asiaa, nimittäin tappajarobotteja ja niiden sääntelyä. Ja tässä oli hirveän pitkä artikkeli Hesarissa, liipaisinta voi vetää robotti. Ja mä nyt ihan pari ajatusta tästä luen. Tulevaisuudessa sotia käyvät sotilaiden lisäksi tappajarobotit, jotka voivat tehdä itsenäisesti päätöksiä ihmisten tappamisesta. Ja sitten tämä Elon Musk, joka on profiloitunut tämän Tesla-autoyhtiön ja tämmöisen avaruusteknologiayhtiön johtajana. Ja hän vaati tässä kokouksessa tappavien autonomisten aseiden kehittämisen kieltämistä YK-sopimuksella. Meillä ei ole aikaa hukattavana, kun tämä Pandoran lipas on avattu, sitä on vaikea sulkea, he kirjoittavat. Ja sitten vielä yksi ajatus. Kun liipaisinta ei vedä ihminen, myös vastuu voi hämärtyä. Jos tappajarobotti päättää ampua siviilejä ilman ihmisen aktiivista päätöstä, onko joku syyllistynyt sotarikokseen? Kuka? Robotin ohjelmoija, armeijan komentaja vai valtiojohto? Eli me eletään niin kuin tavallaan tilanteessa, jossa, tämä nyt vain tuli mieleen minusta, kun mä luin nyt tätä Joelin kohtaa, me eletään tilanteessa, että kehitys menee valtavaa vauhtia eteenpäin, mutta tosiaan tämä tuli mulle mieleen ihan tämän Joelin kohdan yhteydessä, kun tosiaan ne menevät suoraan omaa tietä ja niitä ei pysäytä mikään. Ja jae 11, Herra antaa äänensä jylistä sotajoukkonsa edellä, hyvin suuri on hänen sotaväkensä, väkeväinen käskynsä täyttäjä, suuri on Herran päivä ja hyvin pelottava, kuka voi sen kestää. Mutta tämä on nyt se ahdistus, mitä Joel käsittelee. Ja sen ahdistuksen tavallaan, siihen liittyy tämä Jumalan vetoomus. Ja nyt Joelissa esiintyy kaksi kertaa shofarin puhaltaminen. Ja nyt tuo seuraava kuva onkin. Tämä shofar on, se liittyy voimakkaasti pelastushistoriaan. Se on oinaan sarvi, joka te voitte laittaa sen 1 Mooses 22. Ei se, kun Abraham vei Iisakia uhrattavaksi Jumalan kehotuksesta, Jumala halusi Abrahamin kautta näyttää, mitä hän tulee tekemään, jotta ihmiskunta pelastuisi. Hän tulee antamaan oman rakkaan poikansa. Ja se oli oinas sarvistaan kiinni orjantappurapensaassa, ja Iisakin ei tarvinnut kuolla tämän oinaan takia. Eli tämä oinaan sarvi julistaa voimakkaasti lunastusta ja sovitusta. Ja nyt tämä shofarin puhaltaminen, joka on yksi näistä pelastushistorian juhlista, eli shofarin puhaltamisen päivä, jota nykyään Israelissa vietetään uuden vuoden päivänä, niin tämä esiintyy nyt Joelilla kaksi kertaa. Tämän toisen luvun ensimmäinen jae, puhaltakaa shofar torveen Sionissa, ja sitten tämä toisen luvun ensimmäinen ja toisen luvun 15 jae. Puhaltakaa, siinäkin on shofar. Puhaltakaa shofarin Sionissa, kuuluttakaa pyhä paasto, kutsukaa koolle juhlakokous. Nyt tämän ahdistuksen tarkoitus on kutsua kansa parannuksen huutamaan Jumalan puoleen. Ja nyt tämä tärkeä jae tässä on tämä,
tämä jae 12 ja 13, mutta vielä nytkin sanoo Herra, palatkaa minun luokseni kaikesta sydämestänne, paastoten, itken ja valittain. Ja sitten jae 13, repäiskää rikki sydämenne, älkää vaatteitanne, koska Juutas on tapana vetää rikki täältä sydämen puolelta, niin kuin tästä, esimerkiksi kun joku on kuollut, niin se on sellainen surun ilmaisu. Eli repäiskää rikki sydämenne, älkää vaatteitanne, palatkaa Herran teidän Jumalanne luo. Hän on armahtava ja laupias, pitkämielinen ja hyvin armollinen, ja hän katuu pahaa. Te näette siellä alavitteen 2 Mooses 34 ja 6. Tämä Jumalan armon hymni, jossa hän viidellä eri tavalla julistaa armoa, kolmella eri tavalla anteeksi antamusta. Tämä on se Jumalan huuto, joka kaikuu läpi vanhan testamentin. Jumala on armahtavainen ja laupias Jumala. Eli, ja nyt tämä seuraava kuva on Jadashmoonasta, mun ottama kuva. Ja tässä on kuvattu, eli se Juudean vuoristolla, siinä on juuri tämä Joel 2 ja 13, repäiskää rikki sydämenne, älkää vaatteitanne. Se on sieltä Jadashmoonan piha-alueelta. Ja sitten Jumala antaa papeille vähän niin kuin kirkkokäsikirjan mukaan vielä rukoukseenkin. Ei tarvitse omia sanoja käyttää, vaan ihan Jumala antaa sanatkin, ja 17. Eteisali ja alttarin välillä itkekööt papit, jotka palvelevat Herraa. He sanokoot, sääli Herra kansaasi, älä anna perintöosaasi häväistäväksi kansojen sananparreksi. Miksi kansat saisivat aiheen sanoa, missä on heidän Jumalansa? Ja tässä on ihan rukouskin annettu. Ja sitten tämän katumuksen ja tämän Jumalan puoleen kääntymisen jälkeen, jota kuvaa tässä mun rungossani tämä kohta 2, niin tulee tämä kohta 3. Jumala siunaa jälleen kansaansa. Jae 18, luku 2 ja 18. Niin Herra kiivaili maansa puolesta ja sääli kansaansa, maansa ja kansansa. Ja sitten kerrotaan siitä siunauksesta, mikä tulee maalle, ja 21. Älä pelkää maa, iloitse ja riemuitse, sillä Herra on tehnyt suuria. Ja 23. Ja te Sionin lapset, iloitkaa ja riemuitkaa Herrassa teidän Jumalassanne. Sitten tulee mielenkiintoinen kohta, joka on myös tässä Raamattu kansalle -käännöksessä ei ole käännetty sillä tavalla, niin kuin minä sen kääntäisin. Nimittäin tässä puhutaan oikeastaan tämä sana syyssade, joka on moree, niin se on myös opettaja. Ja nyt tämä on morelitsdakaa, eli vanhurskauden opettaja. Nyt kun juutalaiset puhuu vanhurskauden opettajasta, niin suhteessa Sakarian kirjaan, he ovat sanoneet, että Sakarian kirja on niin vaikea kirja, että sitä ei voi ymmärtää ennen kuin vanhurskauden opettaja tulee ja avaa sen meille. Miten voi ymmärtää sen, että Jumala lävistetään? Ei mitenkään, ilman sitä, että se tapahtui Jeesukselle, ja Juutan ei tällä hetkellä, se on hyvin vaikea Sakarian kirja. No joka tapauksessa tämä vanhurskauden opettaja tulee tästä jakeesta. Ja tässä tavallaan luvataan, niin kuin, luvataan hän antaa teille vanhurskauden opettajan, ja sitten tulee nämä sateet, siunaus myös maalle. Eli hän antaa teille syyssateen, ja sitten kevätsateen ensimmäisessä kuussa. Oikeastaan se on ensimmäisessä kuussa, eli silloin kun on pääsiäinen, eli keväällä tulee oikeastaan se on viimeinen sade, mutta ensimmäinen sade on tietenkin syksyllä. Joo, mutta tässä puhutaan niin syyssateista ja kevätsateista, mutta myös vanhurskauden opettajasta. Vanhurskauden opettaja, syyssade, kevätsade. Eli tulee tämä Messias ja sitten hänen mukanaan siunaus myös maalle. Ja kerrotaan, miten se siunaus ilmenee. Ja jae 26 ja 27. Te saatte syödä aivan kylliksenne ja kiitätte Herran, teidän Jumalanne nimeä, hänen, joka on tehnyt ihmeitä teitä kohtaan. Minun kansani ei joudu häpeään enää milloinkaan. Minun kansani ei enää milloinkaan pilkata. Tämä tulee 2 kertaan tässä. Ja te tulette tietämään, että minä olen Israelin keskellä, minä olen Herra teidän Jumalanne, eikä toista ole, eikä minun kansani joudu häpeään milloinkaan, eikä minun kansani enää koskaan pilkata. Tämä voimakkaasti on tässä nyt tässä Joelissa
Joelissa esillä. Sitten tulee tämä luku 3. Hengen vuodatus, joka on meille tietenkin tuttu Pietarin helluntaisaarnasta. Ja kun tässä puhutaan, että vuodatetaan niin kuin Herran henki, vuodatetaan kaiken lihan päälle, se ei tietenkään tarkoita sitä, että nyt kaikki ihmiset alkavat profetoida, vaan se tarkoittaa sitä, että Vanhan testamentin aikana voideltiin ja Jumalan henki tuli kuninkaaseen, pappiin ja profeettaan. Heidät voideltiin ja he saivat hengen. Ja nyt tässä puhutaan matalakirkollisesti, eli ei enää ole papit, profeetat ja kuninkaat, jotka voidellaan ja jotka saavat hengen, vaan siihen puhutaan pojista ja tyttäristä, ja nuorista, vanhuksista, myös palvelijoista, joka oli käsittämätöntä Joelin aikaan. Ja tämähän toteutui sitten, kun nämä kalastajat ja duunarit alkoivat puhua kielillä siellä, niitä kieliä, mitä siellä Jerusalemissa sitten se porukka, joka oli kokoontunut helluntai-juhlille, Shavuot-juhlille, ymmärsivät. Eli niin kuin Pietari otti tämän kohdan, juuri tämä on toteutunut. Eli nyt ihan me kalastajatkin saadaan pyhä henki ja voidaan puhua. Mutta sitten tämän kohdan jälkeen sitten Joelin profetia siirtyy lopun aikoihin. Aurinko muuttuu pimeydeksi ja kuuvereksi ennen kuin Herran päivä tulee, se suuri ja pelottava. Mutta jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Tämän Paavalle Joelin kirja oli tärkeä, ja myös Habakukin kirja. Eli roomalaiskirjeen ensimmäisessä luvussa on Habakukin kirjan tärkeä kohta, ja tämä roomalaiskirjeen 10. luvussa on tämä kohta, joka nyt on muuten mun huoneen seinällä tuo armossa. Jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Sillä Sionin vuorelle ja Jerusalemissa on pelastuneiden joukko, niin kuin Herra on sanonut, jäljelle jääneiden joukossa ovat ne, jotka Herra kutsuu. Sitten tulee tästä rungosta, millä aloitin, tulee se kohta 4. Kansojen tuomio Jerusalemissa. Jumala puuttuu lopulta kansansa kokemaan kohtuuttomaan vainoon. Ja tässä oikeastaan voidaan ottaa tuo seuraava kuva, koska tässä puhutaan nyt tässä Josafatin laaksosta, joka on siis tarkoittaa Herra tuomitsee, mutta se tarkoittaa Kidronin laaksoa, eli öljyvuoren ja temppelivuoren välillä olevaa laaksoa, jossa tästä on nyt yksi kuva. Tuossa on muuten oikealla vanhat kaivaukset, jotka on ihan Salomon ajoilta nyt kaivettu esiin. Eli tämä on se paikka. Öljyvuoren ja temppelivuoren välissä Kidronin laakso, Josafatin laakso, joka on nykyistä niin sanottua Itä-Jerusalemia. Ja seuraava kuva, tässä näette tarkemmin sen, se on temppelivuori, ja sitten tuo punaisella reunustettu alue on nyt se, mihin Daavidin ja Salomon aikainen kaupunki sijoittui. Ja sitten sen kaupungin pohjoispuolella oli nyt tämä temppelivuori. Salomon ja Daavidin aikaan, mutta sitten tosiaan sen temppelivuoresta itään, niin siinä on se Kidronin Josafatin laakso, joka on nykyistä niin sanottu Itä-Jerusalemia. Ja tämä on nyt se paikka, tapahtumapaikka, mihin tämä viimeinen luku sijoittuu. Pakanakansa tuomitaan Herran päivänä. Ja nyt tässä ja ensimmäinen ja alkaa näin. Niinä päivinä ja siihen aikaan, kun minä käännän Juudan ja Jerusalemin kohtalon. Oikeastaan tällä yhdellä ainoalla jakeella Joel kuittaa tämän kohdan 1 tässä mun antamassa rungossa. Ja sitten siirrytään tähän, minä kokoan kaikki kansat ja vien ne alas Josafatin laaksoon. Siellä minä käyn oikeutta niitä vastaan kansan ja perintöosani Israelin tähden, koska ne ovat hajottaneet kansani kansojen sekaan ja jakaneet minun maani. Ja tässä yksilöidään nyt sitten 2 porukkaa. Tyyro ja Siidon, eli nykyisen Etelä-Libanonin alueella olevat alueet, ja sitten on filistealaisten alueet, jotka on nykyisen Gaasan alueella. Jos ajatellaan tämän hetken tilannetta, niin nyt Iranin käsikassaroita on Hezbollah, joka on siellä Etelä-Libanonissa, ja sitten Hamas, yllätys, joka on sunnimuslimi porukka. Iran on shia-maa, mutta kuitenkin Iran nyt varustaa sekä Gazaa että erityisesti Hezbollahta Etelä-Libanonissa. Nykyään sitten muistaakseni 80 000 Iranista sotilasta on Syyriassa.
lähellä Israelin rajan tuntumaa. Ja noin 130 000-150 000 ohjusta on Etelä-Libanonissa suunnattuna kohti Israelia. Eli tässä nyt yksilöidään juuri tämä pohjoisen puoli ja sitten tämä filistäisen alue. Tahdotteko te kostaa minulle, mitä minä olen tehnyt, ja tehdä minulle pahaa? Jos sen teette, minä annan hyvin nopeasti koston kohdalta teidän omaa päätänne. Sitten mennään jakeeseen 9. Kuuluttakaa tämä kansujen seassa, julistakaa pyhä sota. Erittäin harvinainen ilmaisu Raamatussa. Pyhä sota. No sehän on meille tullut tutuksi. Muuten oli semmoinen, jälleen tämmöinen pieni rönsy, oli semmoinen tilanne, että testattiin, se oli muistaakseni New Yorkissa, että oli joku porukka tai joku henkilö kadulla ihan New Yorkissa ja ylisti Allahia. Allahu Akbar, Allahun suurin. Ja sanoi Allahu Akbar, kaikki alkoi juosta. Sitten kokeiltiin hallelujaa. Ihmiset kohautti olkapäätä, että ilmeisesti pikkusen se on, mutta kukaan ei reagoinut pelolla. Että tosiaan tämä pyhä sota ja tämä Allahu Akbar on tullut tosi tutuksi meille viime vuosikymmeninä ja vuosina. Julistakaa pyhä sota, pankaa sankarit liikkeelle, lähtekööt hyökkäykseen kaikki soturit, takokaa auranteräinen miekoiksi ja vesurinen keihäiksi. Eli tätä Jeesuksen tuloa edeltää tilanne, joka on päinvastainen kuin Jesaja 2. Eli jossa miekat taotaan auranteriksi, mutta tässä on päinvastoin. Tulkaa kaikki kansat joka taholta, kokoontukaa tänne. Lähteköt kansat liikkeelle ja hyökätköt Josafatin laakson, sillä siellä minä Herra istun tuomitsemassa kaikkia kansoja joka taholta tulleita. Heidän pahoutensa on suuri. Ja sitten meluavia joukkoja ratkaisun laaksossa, siellä lähellä on Herran päivä ratkaisun laaksossa. Aurinko ja kuu verhoutuvat suruasuun, tähdet menettävät loistonsa. Herra ärjyy Sionista, antaa äänensä kuulua Jerusalemista. Taivaat ja maat järkkyvät, mutta Herra on kansansa turva, israelilaisten varustus. Tässä oli tämä rungosta, tämä kohta 4. Sitten tämä kohta 5. Tämä viimeinen kohta mun rungostani on kuitattu täällä loppuosalla. Eli tämä ensimmäinen ja viimeinen osa tästä mun antamastani rungosta ei korostu voimakkaasti Joelilla, mutta kuitenkin on läsnä. Te tulette tietämään, että minä olen Herra, teidän Jumalanne, joka asun Sionissa, pyhällä vuorellani, Jerusalem on oleva pyhä, eivätkä muukalaiset enää kulje sen läpi. Ja siitä tulee ihana kuva siitä, miten vuoret valuvat rypälimehua ja kukkulat vuotavat maitoa. Kaikissa Juudan puron uomissa virtaa vesi, ja Herran huoneesta kumpuaa lähde, joka kastelee Akasia laakson, joka on Kuolleenmeren lähellä Sittimin laakso. Eli viittaa Akasiaan, puihin, joka tarkoittaa niin kuin hyvin kuivaa aluetta. Akasia puu on hyvin kuivalla alueella. Ja tämä sama kuva on Hesekielillä ja myös Sakarialla. Ja sitten tämä Egyptistä tulee autio ja Edom muuttuu autioksi aavikoksi. Ja minkä takia? Väkivallan tähden, jota he ovat tehneet Juudan asukkaille. Ja nyt tietenkin väkivalta, olen usein sitä puhunut, niin sattuu olemaan nyt hebraissa sana Hamas. Hamasilla ei ole mitään tekemistä sana väkivalta kanssa, paitsi käytännössä. Mulla oli egyptian oppilas joskus, mä kysyin, että mitä tämä Hamas tarkoittaa. Se on 3 kirjainta, 3 konsonanttia arabian kielestä, joka viittaa niin kuin muistaakseni tämmöiseen vapautusarmeijaan. Mutta kuinka ollakaan näistä 3 konsonantista tulee sana Hamas, joka on väkivalta, sorto ja petos hebrean kielellä. Tässä on juuri tämä sana Hamas, eli väkivallan tähden, jota he ovat tehneet Juudan asukkaille, kun ovat vuodattaneet vietonta verta, nyt uudesta käännöksestä jätetty pois heidän maassaan. Te voitte lisätä sen heidän maassaan, pitäisi tietenkin olla siellä. Vietonta verta heidän maassaan. Ja sitten tulee viimeinen jae. Ja se on nyt tässä uudessa Raamatun käännöksessä tehty tulkinta, että se niin kuin liittyisi tähän edelliseen jakeeseen sillä tavalla, että Jumala kostaa tämän veren. Mutta ei, tämä liittyy juuri niin kuin Risto Santala sanoo, tässä puhutaan juutalaisen kansan puhdistuksesta. Ja tässä on ihan 4 sanaa vain hebraaksi. Eli minä julistan heidät puhtaiksi verivelasta, josta en ole heitä puhtaiksi julistanut. Tämä viittaa niin kuin siihen, että Jumala
tämä suuri sovituspäivä, Juutanin kansa saa syntinsä anteeksi. Ja sitten tulee tämä Herra on asuva Sionissa. Eli tässä on tämä Joelin profetia. Ja nyt jos ajatellaan tätä loppua, ihan tätä minä julistan heidät puhtaiksi verivelasta, josta en ole heitä puhtaiksi julistanut. Jesajan 4. luku, jakeet 4-6, sama ajatus. Eli olen poistanut Jerusalemin verivelat. Ja sitten Sakaria 3. Siinä riisutaan ylipappi Joosualta, joka edustaa juutalaista kansaa, saastaiset vaatteet pois, puetaan puhtaisiin vaatteisiin. Ja sitten laitetaan kruunu päähän tai se ylipapin tiara päähän. Jumala puhdistaa kansansa ja korottaa heidät jälleen siihen kutsumustyöhön, mihin heidät oli alun perin tarkoitettu. No tämä oli Joelin profetia. Sitten siirrytään sinne Habakukiin, joka on mulle hyvin henkilökohtaisesti tärkeä profeetta. Ja voidaan aloittaa se tuolla seuraavalla kuvalla, joka on sitten toisen taiteilijan käsialaa. Eli se on Donatello, jonka Donatellon näkemys Habakukista, joka löytyy Firenzestä, ja tämä on tehty 1435. Tätä kutsutaan myös suureksi kurpitsaksi. Se on tuon päämuoto, vähän kurpitsan näköinen, suuri kurpitsa. Eli tämä on profeetta Habakuk. Ja nyt Habakuk esiintyy huomattavasti Joelin jälkeen, eli todennäköisesti vähän ennen sen Jerusalemin temppelin tuhoa, että ollaan noin vuodessa 600 tai vähän. 600 vähän yli. Ja tämä on tosiaan, tämä lähtee tämä liikkeelle siitä, että eli tämä juutalainen kansa oli kypsynyt tuomioon. Eli se oli niin paatunut ja niin jumalaton. Ja nyt tämä profeetta Habakuk suree sitä, miksi ei Jumala tee mitään. Eli miksi Jumala vaikenee, kun tämä jumalattomuus lisääntyy, luopumus lisääntyy, on korruptiota, väkivaltaa, joka tässäkin on Hamas. On väkivaltaa, häpeämättömyyttä, oikeus vääristyy, hurskaat ovat ahtaalla. Eli tämä on se juutalaisen kansan tilanne, kun Habakuk elää. Ja Habakuk protestoi Jumalalle, Jumala, sä teet liian vähän, miksi et puutu tähän jumalattomuuteen, tähän luopumukseen. Ja sitten, että Jumala vaikenee, tekee liian vähän. Ja sitten Jumala vastaa, ensimmäinen luku ja siitä jakeesta 5 eteenpäin. Jumala vastaa, että hän lähettää kaldealaiset, eli babylonialaiset, julman ja armottoman kansan, tuomitsemaan omaa kansaansa, omaa silmäteräänsä, ja vetää varjelevan kätensä pois. Habakuk alkaa uusi kriisi. Hän vetää Jumalan uudelleen, haastaa uudelleen Jumalan. Väärin toimittu, väärin sammutettu. Eli Jumala, miten sä toimit väärin, epäoikeudenmukaisesti, miten voit käyttää jumalatonta kansaa, yhäkö se saa saalistaa ja surmata kansoja säälimättä. Eli tässä nyt Habakuk on painii saman ongelman kanssa, jonka kanssa painii Job, Aasaf, psalmissa 73, ja Jeremia, eli Jumala, sitä ongelmaa kutsutaan nimenomaan teodikea. Miten Jumalan kaikkivaltius, Jumalan hyvyys, rakkaus voidaan sovittaa yhteen pahan todellisuuden kanssa? Näyttää, että paha voittaa. Miten nämä voidaan sovittaa yhteen? Tätä kutsutaan nimenomaan teodikea. Ja tällä Jumala on haastettu maailman sivu, ja varsinkin sitten, kun oli toi Auschwitz. Ja nyt Habakuk on tässä tilanteessa tämän teodikea-ongelman kanssa, ja hän haastaa Jumalan. Minkä tähden sinä katsot vaieten petollisia, kun jumalaton nielee hurskaampansa? Ja jae 17. Saako se yhä tyhjentää pyydyksensä surmata kansoja säälimättä? Ja sitten tulee tämä toinen luku, joka nyt minulla on hyvin henkilökohtainen ollut, siis vuosikymmeniä. Joitakin Raamatun kohtia, joiden äärellä Jumala on erityisellä tavalla puhunut ja pysäyttänyt, niin tämä on yksi niistä Raamatun kohdista minulle, tämä Habakukin kirja.
toisen luvun alku. Mun elämäni käännekohdissa, mä oon ihan laittanut tänne vuodet 70, vuodet 73, 78, Belgiassa Kentissä, eri Jumala Lehtisen Kalevin kautta avasi tämän kohdan kautta mulle ison jutun. Mä olin lähdössä Tessalonikaan tai Kreikkaan, ei jotenkin tavallaan se, mitä Kalevi puhui sen, niin yhtäkkiä niin kuin se selvisi mulle. Se oli tämä Habakukin kohta, mistä Kalevi piti sen oman juttunsa siellä Belgiassa. Ja sitten vuosi 70, tai 2015. Et tämä kohta on mulle henkilökohtainen. Se on nyt oikeastaan vasta viime vuosina avautunut mulle syvemmin. No, tämä alkaa näin, että minä seison vartiopaikallani, asetun torniin ja tähystän nähdäkseni, mitä hän minulle puhuu, mitä hän vastaa valitukseeni. Oikeastaan, jos ollaan ihan tarkkoja, niin tämä menee näin, että mitä minä vastaan, kun Habakuk tietenkin tietää, niin kuin Jobkin, että ihan turha haastaa Jumalaa, että kuitenkin kakkoseksi jää, niin se on, että mitä minä vastaan siihen, kun Jumala nuhtelee minua. Eli mä haastan nyt Jumalaa ja sitten hän jo etukäteen miettii, mitä hän vastaa sitten, kun Jumala niin kuin nuhtelee häntä. Eli hän jäi odottamaan niin kuin Jumalan vastausta ja sitten tulee tämä jäi kaksi. Herra vastasi minulle näillä sanoilla, kirjoita näkyjä, piirrä se selvästi tauluihin niin, että sen voi juostessakin lukea. Näky odottaa vielä aikaansa ja rientää päämääränsä eikä petä. Jos se viipyy, odota sitä, sillä varmasti se toteutuu eikä myöhästy. Ja tämä on tosiaan mulle ollut se avain. Nyt kuinka ollakaan, mä 2015 muutin Vartiokylään, joka muuten on hebraaksi Nazaret. Nazaret on suomeksi Vartiokylä, olen siis nasaretilainen. Kun mä muutin sen Vartiokylään, niin kuinka ollakaan siellä keittiössä, uudessa keittiössä, se oli kaksi taulua. Se oli maalattu sen seinän, niin kuin jotka mulla on käynyt hyvin tietävät, mustalla. Kaksi taulua, johon voi liidulla kirjoittaa. Se on kaksi mustaa taulua. Ensin mä ajattelin, mitä ihmeitä nämä on, mutta sitten mä ajattelin, että okei, no tämä on nyt tämä mun Habakukin kirjan kohta. Kaksi taulua. Ja nyt mä oon kirjoittanut siihen tauluun liidulla, valkoisella liidulla, kaksi sanaa. Jos tästä kohdasta, hason lamu et. Ja oikeastaan tämä kohta avautui mulle vasta sen jälkeen, kun mä hebraaksi aloin lukea Raamattua. Tämä hason näky. Ja lamoed liittyy niin kuin Jumalan erityisellä tavalla määräämään aikaan. Nyt tämä sana moed on semmoinen, joka on mulle ollut yksi tärkeimpiä löytyjä niin kuin Raamatun äärellä. Eli tämä moed tarkoittaa Jumalan määräämä paikka, erityinen paikka ja Jumalan määräämä erityinen aika. Ja nämä Jumalan erityiset ajat on nämä pelastushistorian juhlat, Moadei Adonai, jotka kertoo siitä, miten pelastushistoria etenee, jotka liittyy Jahveen, Jeesuksen juhlaajat. Ja nyt tosiaan, tämä on määräinen artikkeli, tämä näky liittyy Jumalan erityisellä tavalla määräämään aikaan. Se ei petä. Ja mä oon aina ihmetellyt, että minkä takia jotenkin mulla on korostunut se, että mä aika usein jutuissani puhun niin kuin Jeesuksen paluusta, Jeesuksen tulemisesta. Ja nyt tämän hebrean kautta tämä selvisi. Jotenkin tämä on niin kuin, ilmeisesti minut on tähän pantu. Tai tämä on mun sydämen asia. Ja tavallaan se toivo, että hän on tulossa takaisin. Ja siinä on se toivo, ajaton toivo. Ja nyt jos otetaan esiin tämä, miten hebraiskielen kirjoittaja tämän tulkitsee tämän kohdan. Hebraiskirja 10, niin siellä on siellä loppupuolella, olkaa uskossanne kestäviä, jakeesta 32 eteenpäin. Tässä siis eletään vainon keskellä, ihan niin kuin Habakuk oli menossa kohti sitä hirvittävää tuhoa, mitä tapahtui Jerusalemissa, hänen kansalleen, hänen maalleen, hänen temppelilleen, hänen kaupungilleen. Se oli ihan oven edessä, kun Habakuk tämän profetian sai. Mutta hebraiskin kirjeen kirjoittaja, tässä ollaan tilanteessa, jossa vainot ovat alkamassa. Ja muistakaa menneitä päiviä, ja 32 hebraiskirjan 10. luku. Jolloin te valon päästöönne kestitte monet kärsimysten aiheuttamat kamppailut. Toisaalta teitä häpäistiin ja ahdistettiin kaikkien katsellessa ja niin edelleen. Te kärsitte yhdessä vankien kanssa ja iloiten hyväksyitte omaisuutenne ryöstön, sillä te tiesitte, että teillä on parempi omaisuus, joka pysyy.
älkää heittäkö pois rohkeuttani, jonka palkka on suuri. Sillä te tarvitsette kestävyyttä. Nyt tämä kestävyys, kärsivällisyys on kreikaksi hypomone. Hypo tarkoittaa alla, puhutaan hypotermiasta, hypo. Ja mone, viipyä alla, viipyä taakan paineen alla. Viipyä alla. Tulee, on vaikeita aikoja, mutta on elävä toivo, ajaton toivo. Eli pysykää kestävänä, pysykää taakan alla. Herra on teidän kanssanne. Te tarvitsette kestävyyttä, että täyttäisitte Jumalan tahdon ja saisitte sen, mikä on luvattu. Vielä vähän aikaa, aivan vähän, niin saapuu se, joka on tuleva. Eli tämä Habakukin kirja, tämän hebraiskirjeen tulkitsemana, tarkoittaa Jeesuksen tuloa. Tulee se, joka on tuleva, ja eikä hän viivyttele. Minun varhunskani elää uskosta, mutta jos hän vetäytyy pois, ei minun sieluni mielly häneen. Tässä on hebraiskirjan tulkinta tästä Habakukin kirjan kohdasta. Ja tämä oli mulle itselle todella suuri löytö. Ja tämä ratkaisi myös Habakukin tämän teodikean. Nyt vanhan testamentin profeetoissa, te voitte kirjoittaa sen ylös. Itse asiassa se on muistaakseni sivulla 4, mun maininnutkin sen, että profeetoilla teodikea kysymys ja eskatologia kytkeytyy yhteen. Eli teodikea, eli tämä, että Jumalan kaikkivaltius, pahan todellisuus, niin se ratkee sitten, kun hän tulee, kun se tuleva tulee. Eli teodikea ongelma ja eskatologia, viimeiset tapahtumat, ne kytkeytyvät yhteen kaikilla profeetoilla. Ja tosiaan, nyt kun puhutaan tästä, että ei se tuleva tule, ja nyt te muistatte esimerkiksi Johannes Kastaja lähetti Jeesukselle kysymyksen, oletko sinä se tuleva vai täytyykö meidän toista odottaa? Nyt tämä se tuleva, joka on tässä kreikaksi ho erkomenos, se tuleva tulee. Eli tämän näyn nyt Habakuk sai, ja tämä ratkaisi hänen ongelmaansa, koska sitten hän ilmeisesti oli leeviläinen, hän oli ilmeisesti temppelimuusikko, niin kuin Virpikin, leeviläinen ja pappi ja temppelimuusikko. Ja koska tämä on laulu, tämä kolmas luku, se tavallaan se paini muuttuu levoksi, tuska muuttuu onneksi, huuto muuttuu ylistykseksi, kärsimättömyys muuttuu kärsivällisyydeksi ja tulee se teodikea ongelma ratkea. Jumala toimii, mutta hän toimii sitten, kun se tuleva tulee. Silloin kaikki kysymykset saavat vastauksensa. Ja nyt tämä kolmas luku on sitten se, tai ollaan vielä sen hetken aikaa siinä toisessa luvussa. Nimittäin nyt sitten Jumala antaa hänelle 5 tämmöistä voihuutoa Babylonialle. Ja nyt tässä puhutaan ryöstöstä, sorrosta, veriteoista, raakuudesta, häpäisystä, epäjumalista. Eli, ja nyt tämän, koska Habakuk liittyy voimakkaasti Qumraninkin yhteisö uskoi viimeisiin tapahtumiin, viimeisiin aikoihin, niin tässä taustalla näkyy paitsi Babylonian saama tuomio sitten vuonna 539, kun Kores Persia vallotti Babylonian. Niin tähän tämä ulottuu myös viimeisiin tapahtumiin, siihen viimeiseen maailman mahtiin, joka nousee Jumalan valtaa vastaan, josta varmaan jo Olli puhuu sitten. Puhutaan Babyloniasta, Babylonian tuhosta. Ja tämä niin kuin näkyy myös, että Babylonia tuhoutuu, se Jumalaa vastustava imperiumi tuhoutuu, ja sitten hän tulee, se tuleva tulee. Ja tämä sama Babylonia esiintyy myös Jesaja 14, Jeremia 50 ja 51. Jesajalla, Jeremialla, Johanneksen ilmestyskirjassa ja tässä. Tavallaan tämän Babylonian takaa ulottuu näkymä myös siihen viimeiseen Jumalan vastaiseen imperiumiin, maailman mahtiin. Ja sitten tulee tämä profeetan rukous ja ylistys ja ihan pari ajatusta täältä. Herra, minä olen kuullut sinulta sanoman ja minä pelkään. Pelkään, Herra, herätä tekosi eloon jo aikaisemmin, tee se jo kesken vuoteen tunnetuksi, muista laupeutasi vaikka vihastut.
Ja sitten tämä suuri helpotus, jae 13, sinä olet lähtenyt auttamaan kansasi, pelastamaan voideltusi. Sinä murskaat päitä jumalattoman huoneesta ja paljastat perustukset kokonaan. Eli Jumalan hiljaisuus päättyy. Ja sitten jae 16. Minä kuulin tämän, sisimpäni vapisee ja huuleni värisevät äänen pauhusta, ihan niin kuin Daniel koki, ihan niin kuin Johannes koki Patmoksella. Mätä menee luihini ja minä vapisen paikallani. Minä odotan hiljaa ahdingon päivää, kansaa, joka hyökkää kimppuumme. Ja tämä ahdingon päivä jälleen tämä Yom Tzaraa, ahdistuksen päivä, joka toistuu uudelleen ja uudelleen, kun puhutaan siitä ahdistuksesta, mihin Jumalan kansa joutuu. Ja sitten mä nyt luen tämän uuden käännöksen mukaan tämän jatkon, josta mä oon ottanut myös otsikon tämän päivän luennolle. Eli tämä loppuu näin. Vielä ei viikunapuu ole kukassa, viiniköynnöksissä ei ole rypäleitä, vielä ei olivipuu kanna hedelmää, eikä pelloilla kypsy vilja, vielä ei aitauksessa ole lampaita eikä karjaa tarhassa, mutta jo nyt minä riemuitsen Herrassa, iloitsen Jumalastani, joka pelastaa. Eli ei vielä, mutta jo nyt. Ei vielä, mutta jo nyt. Me tiedetään, että tulee toivoton aika, mutta meillä on ajaton toivo. Ja mä rukoilen sitä, että niin kuin tämän viikon aikana Jumala voisi, niin kuin Habakukille, joka kamppaili ja paini Jumalan kanssa, haastoi Jumalan, niin Jumala voisi nostaa meidän katseen ylös. Ja me voidaan, niin kuin kun me ajatellaan näitä tapahtumia, ja joiden keskellä eletään, mitä kohti ollaan menossa, niin Jeesuskin sanoi, että nostakaa päänne. Paavali sanoo, rohkaiskaa toisianne, jotta ette surisi niin kuin nuo toiset, joilla ei toivoa ole. Älkää pelätkö. Ja me voidaan, meidän jalat voi vapista, niin kuin Habakukilla vapisi ja Danielilla vapisi, mutta kallio, jonka päällä meidän jalat vapisee, se kestää. Ja siinä on se meidän toivo. Ja mä otan... Lopetan tämän oman juttuni tähän. Tämä on koskettanut mua tosi paljon. Muutama vuosi sitten oli Sanalehdessä tämmöinen pieni uutinen, Sanalehti on hyvä lehti, niin siinä kerrottiin tämmöistä Nick Wallendasta, joka on tämmöinen nuoralla vaijeria pitkin kävelijä. Ja hän on uskova. Tämä on otsikko tänne tyynesti vaijerilla. Mikä tämä nuoralla kävelemisen salaisuus on, niin hän sanoo, että on sama kuin jokapäiväisen kristisen elämän. Ja hän jatkaa näin. On keskitettävä katse toiseen päähän. On keskityttävä meidän Herramme. Fakta on, että jos menetän henkeni, tiedän varmasti, minne olen menossa. Ja Niagaran putousten ylittämisessä vaikeinta ei Wallendan mukaan ole ollut tuuli eikä sakea sumu, vaan se, ettei ollut mitään, mihin katseen olisi voinut kohdistaa, kiinnittää. Nyt me ollaan menossa, kun me mennään eteenpäin, me ollaan menossa kohti sumua. Mutta sen takia on niin tärkeää se, että me katsotaan tätä ajatonta toivoa, eikä mediaa, et koska sumussa voi helposti niin kuin tavallaan mennä harhaan. Et meidän täytyy kiinnittyä Jumalan sanaan. Ja niin kuin hän tosiaan sanoo tässä, että vaikeinta oli se, että ei ollut, mihin olisi voinut katseen kiinnittää. Ja sitten hän kertoo, että tunsin itseni tyynemmäksi kuin voisi kuvitella. Luotan Jeesukseen Kristukseen, Herranani ja vapahtajani. Sillä tavalla löydän itseni rauhan, joka ylittää kaiken ymmärryksen. Ja nyt mä vielä hetkeksi palaan tuohon hebraiskirjeeseen siunatuksi lopuksi. Nimittäin tämä hebraiskirjeen, mä luin tämän hebraiskirjeen 10 luvun lopun, niin 11 luku hebraiskirjeestä alkaa näin. Usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, varmuus siitä, mikä ei näy. Tämä on parempi käännös, mikä se vanha käännös oli. Tästä Lauri Turen on sanonut tämmöisessä artikkelissa kuin hengellisiä käännöskukkasia.
Ja hän sanoo näin, että usko, kun vanhan käännöksen mukaan se oli näin, että usko on ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Ja hän sanoo näin, että Raamatussa usko ei ole ojentautumista, venyttelyä eikä muutakaan herätysliikettä tai hurskasta toimintaa. Uskossa se, mitä toivotaan, on totta ja näkymätön näkyy. Eli ihminen ei siinä suorita mitään venytysliikkeitä. Eli uskossa se, mitä me toivotaan, se on totta. Ja siksi niin kuin tavallaan se kallio, millä me seistään, niin se kestää, vaikka jalat tutisee ja vapisee. Uskossa se, mitä toivotaan, on totta ja näkymätön näkyy. Ja tämä on mun rukoukseni, että näin voisi tämän viikon aikana meille tapahtuu, että on semmoinen levollisuus ja rauha ja luottamus. Että me tiedetään, vaikka tulee vaikeita aikoja, niitä kohti ollaan menossa, me tiedetään, kuka on tulossa. Aamen.